Mä olen muuten Vahtera Jari ja mun tarkoituksena oli sanoa nämä alkusanat ja toivottaa teidät tervetulleeksi. Ja vielä oikein sydämeni puolesta tervetuloa kaikki tänne tähän konserttiin. Ja Olasta voisin sanoa sen verran, että me on kauhean pitkään tunnettu, mutta yksi tämmöinen hyvin kuvaava tilanne oli, tässä tapasin yhden vanhan lähetystyön tekijän, kun oli tuolla Papua Uudella-Guinealla lähetystyössä. Ja kysyin, että tunnetko tällaisen kaverin? Sanoin, että joo, kyllä hän tuntee, että sanoin, että se on ainoa ihminen, ketä on soittanut hänelle, että hän on tulossa kohta kahville, että laita pannu kuumasta, hän tulee lentokoneella. Ja tämä ehkä vähän kuvastaa sitä hänen elämänsä ja sitä tyyliä, millä hän on elänyt, että lento on ollut monenlaista. Mutta tänään on varmasti tulossa mahtava seikka, me saadaan kuulla Olavin elämästä, mutta me saadaan myöskin kuulla aivan mahtavia lauluja Niina Åströmin meille esittämänä. Ja joidenkin lauluihin saamme myöskin osallistua. Thank you.
Raamatussa on vanhassa testamentissa sellainen paikka, että etsi minut. Siinä psalminkirjoittaja sanoi, Jumala, etsi minut. Mä ajattelin, että täällä on varmasti sellaisia tänään, jotka sanoo, etsi minut. Etsi minut, Herra. Etsi minut, mä haluan, että sä löydät minut. Suru, vyöryy ahdistaa, talven pimeys on minun.
siinä maassa, joka niitä kannattelee. Kyllä te tietysti nämä nimet tässä näette, ehkä näette tuossa, mutta varsin ohjelmassa, mutta vähän enemmän. Tässä oikealla puolella on istunut jo, varmaan satana tuossa oikealla puolella istuttiin, niin yli 20 vuotta Kimmo Suomela kirjoissa. Elias on käynyt kotona nukkumassa ja syömässä ja sillä tavalla, varmaankin. Ja sitten tässä vasemmalla puolella rytmissä, taustalaulussa ja monessa muussakin, mutta myöskin mun näiden suomenkielisten viimeisten levyjen aika monen, varmasti kuuden viimeisen tai jotain tuollaista, tuottaja ja sovittaja Markus Vainilmäki. Thank you.
Ollakseen hän meitä vasti kuolemasta. Niiden alla Herra johtaa, minun lohdun antaa heille uuden voiman kiinnostaisi katsoa, niin todella löytyy vanhasta testamentista ne ennustukset, ne on täyttynyt. Tässä sanotaan näin, että tämä on Jesajan kirjasta 9. luvusta. Kansa, joka pimeydessä vaeltaa, näkee suuren vallan. Niille, jotka ovat kuolemavarjon maassa, loistaa valkeus. Ja mä ajattelin, että kun sanotaan niille, niin voisi ehkä sanoa meille. Meille, jotka ovat kuolemavarjon laaksossa, siellä maassa, loistaa valkeus. Sillä lapsi on meille syntynyt. Poika on annettu. Hänen hartiollaan on Herraus. Tämä on tämä teksti, tämä laulun teksti. Tämä on niin totta, vaikka se on jo mennyt, se on täyttynyt jo siis. Se lapsi on syntynyt ja hän on jo mennyt ristille ja hän on nyt jo noussut kuolleista. Niin samalla tavalla se todella on meille yhtä varma nyt. Ja itse asiassa, koska on täyttynyt jo, niin me saadaan todellakin kojotautua sitä kohti. Ja mulla on koko ajan nyt semmoinen olo, että niin kuin tuossa sitä Samilta Helmiäkin kappaleessa. Täällä on sellaisia, jotka niin todellakin kokee, että mut pitää nostaa kuolemavarjon maasta. Mut pitää nostaa kuolemavarjon laaksosta. Etsi minut Herra. Tänään on se päivä. The people who walk in the dark.
Ola, hei. Mä tunnen sut, mutta mä en tiedä tunteeko täältä suuri osa ihmisiä sua. Kuka sä olet? Sä voit kertoa sen ihan vaikka syntymäkunta tai titteli tai keiden nuori tai silmän väri tai jotain tuollaista. Tai niin kuin läheisten ihmisten sut, mitäs kuka sä olet, mutta se on sun valinta. Kerro. Kiitos. Kiva kun tulitte. Mä oon tosiaan Ola Kumpulainen ja nythän mä oon tässä viime aikoina opetellut itseäni esittelemään Aikamedian toimitusjohtajana. Mutta sitä ennen vielä muutama kuukausi sitten olin yrittäjä. Ja toki olen sitä vieläkin, mutta pikkasen on niin muuttanut tuota esittelyäni siihen suuntaan, että Aikamedia, tämmöinen kristillinen kustannustalo. Ja siellä olen sitten töissä ja tuotan materiaalia ihmisille luettavaksi, kuunneltavaksi ja hämmästeltäväksi. Joo, okei. Mä tuossa lukin myöskin siinä esittelyssä, että sä oot muun muassa lähetyslentäjä. Okei, lähetys, okei, onko lähetys niin kuin postilähetys, semmoinen lähetys, mikä lähetyslentäjä se on, mikä se on? Joo, se todellakin oli postilähetyslentäjä ja se mua rupesi siellä vähän niin kuin kyllästyttämäänkin jossakin vaiheessa, kun mä lensin sitä postia ja riisipussia ja kahvisäkkiä ja kaikkea niin tolkuttoman paljon, niin tulikin mieleen, että onko mä oikeasti täällä lähetystyössä vai onko mä täällä ihan postilähetystyössä ja kyllä se sitten jossakin vaiheessa se kutsumus siinä niin kuin selkeni, että oliko se nyt sitten riisipussi, mitä mä vien sinne kylän ihmisille, vai sitten pastori tai raamatun kääntäjä. Kaikki se oli ihan yhtä arvokasta työtä. Ja koin olevan niin oikeassa paikassa. Ja otin sitten kyllä käyttöön siellä semmoisiakin välineitä, mitä täälläkin on, videotykkiä ja kameroita ja muita. Ja kiersin sitten siellä kouluissa ja kylissä sitten ihan puhumassa sitten ihan evankeliumiakin sen kahvipussin lisäksi. Missä maissa sä oot ollut töissä? Kerro suurin piirtein. Mä aloitin Etiopiasta ja sitten siirryttiin Australiaan ja sieltä sitten vielä vähän pohjoisemmaksi Papua Uusi-Guinealle. Semmoinen pieni saari siellä Tyynellä valtamerellä. Okei. Sitten tämä Vantaan vuoden 2020 yrittäjä. Se on hieno titteli, sekin sulla on. Ja sä oot ihan niinku sen mikä se on tittelikauden niinku päätösvaiheessa ja uusi kohta valitaan, mutta mitä tämä vuosi, kun se on vuosi, niin mitä se niinku, mä itsekin olen siis yrittäjä perheestä, kun syntynyt sieltä, niin mä tiedän, mitä tällainen titteli on. Mitä se on tarkoittanut? Kyllä se oikeasti aika vähän niinku tarkoittanut. Se ei ole tarkoittanut rahaa, eikä se ole tarkoittanut juuri mainettakaan, mutta on se kuitenkin ollut semmoinen pieni tunnustus ihan siitä yrittäjänä olemisesta, että pientäkin yrittäjää Vantaalla niin arvostetaan ja kannustetaan. Ja kuitenkin me ollaan työnantajia siinä, missä isotkin yritykset ja huolehditaan omasta porukastamme ja tehdään se oma osuutemme myöskin niin veromaksuina ja muina tällaisena. Ja olihan se kiva, me asuttiin Espanjassa perheen kanssa noin vuosi sitten, vähän vajaa vuosi sitten, ja Vantaan yrittäjistä soitettiin, että istu alas, että tässä on semmoista asiaa, mikä saattaa hämmästyttää. Sitten hän sanoi, että sinut on valittu vuoden yrittäjäksi, että Vantaan kaupunginjohtaja haluaa luovuttaa tämän pokaalin, mikä olisi tietysti pitänyt ottaa tänne mukaan, mutta en muista. Missä se on? Pitäisikö lähteä hakemaan? Niin tämän pokaalin sitten luovutti ja se tuntui kyllä ihan kivalle siinä kohti. Ja perustelunahan siinä oli sellaista korona-aikaankin liittyvä asia, että tämmöinen muuntautumiskyky uusissa tilanteissa. Aina vaan yritettiin työntekijöiden järjestää töitä, vaikka tilanteet muuttui todella nopeasti ja ei oikein tiedä, että mitä seuraavaksi tapahtuu. Ja ei oikein vieläkään tiedetä, vaan monet on joutunut tämän koronan kanssa vaikeuksiin. Minulla on sinulle vielä yksi kysymys. Tämä on semmoinen, että mä voin kuvitella, että sinulla on tästä jostakin enemmänkin sanottavaa. Tämä nimi, tämän koko tämän tilaisuuden nimi, Miksi elän, sinä olet sen keksinyt. Ja muista, kun me istuttiin sitä ja niin mietittiin tätä tilaisuutta, sinä keksit. Se taisi olla Jari, kun sen sieltä, oliko se Jari? Jari sen sieltä keksi. Ja mutta se kyllä sori, on, Jari, se on kyllä, se kyllä osui niin kuin just kohdalle. Että siinä mielessä minä niin kuin oman omisen. Sinä olet omisen. Kiitos Jari, se oli todella hyvä vinkki, koska tässä on kysymys. Minkä takia? Siis, niin kuin, miksi elää? Siis, se vaikka mitä sanoa siitä, tai se, vaikka minkälaista vinkkeliä. Minkä takia se on niin hyvä otsikko tälle tilaisuudelle? Mitä sinä siitä ajattelet? Kyllä se on mun koko elämän perusta, tuo kysymys. Ja se tulee siitä, kun
oli tuolla lähetyskentällä Papua-Urilla Kinejalla ja tämä lähetyskentäjärjestö, kansainvälinen sellainen, MAF, se päätti siirtää meidät siellä toiseen asemapaikkaan ja tiesin jo entuudesta, että se on todella vaikea paikka. Se on yksi maailman vaikeimpia lentoolosuhteiltaan ja se paikka oli sellainen, että sen ympärillä oli maan korkeimmat vuoret, maan Wilhelm 4500 metriä ja monia muita lähes yhtä korkeita ja niiden välissä kaikki tämä työskentely tapahtui sitten siellä. Ja ne vaikeudet itse asiassa alkoi jo paljon enemmän kuin edes saavuttiin siinä. Me lähdettiin perheen ajamaan sinne uuteen kaupunkiin ja meitä oli kuusihenkinen perhe siinä ja sitten oli vielä vaimon serkkukin kyydissä ja lähdettiin ajamaan sinne ja ajettiin parikin kilometriä. Kerettiin ajaa sitä vuoristotietä siellä ja tien mutkan takana rosvot odottaa siellä aseineen ja kivineen ja viidakkoveitsineen. Ja se kyllä hätkähdytti, koska me oltiin aikaisemmin oltu Etiopiassa, missä myöskin oltiin samantyyppisessä tilanteessa oltu. Ja siellä oli aika usein käynyt todella traagisesti koko perheelle niissä tilanteissa lähetystyöntekijöillekin. Ja kyllä siinä tuli semmoinen pelko saman tien, mutta me ajettiin sitten siitä niin kuin hissuksen eteenpäin ja ei voinut takaisinkaan päin lähteä, kun pyssyllä osoitetaan sua, niin piti vaan yrittää tehdä niin kuin käsketään ja pyydetään. Ja lähetettiin sitä paikkaa ja ajettiin siihen rosvojen väliin. Ikkunat oli molemmilta puolilta auki ja pyssymiehet oli siinä niin kuin puoli metriä autosta molemmin puolin. Ja tuijotetaan siinä niin kuin toisiamme. Ja jossakin vaiheessa, kun siinä menee hetki, varmasti tuntui pitemmältäkin se hetki, kuin mitä se oikeasti oli. Ja havaitsin, että nämä rosvot ei ne huomaa meitä, ne ei näe meitä ollenkaan. Me ollaan niin kuin täysin näkymättömiä. Ne oli pysäyttänyt siihen jo pari autoa, se oli yksi kuorma-auto myöskin, mitä ne tyhjensi siinä parasta aikana. Se oli varmaan kymmenkunta niin rosvoa yhteensä ja meidän auton ympärillä oli nämä neljä. Osalla oli tosiaan viidakkoveitsi kivet ja sitten nämä kaksi pyssymiestä siinä sen lisäksi. Ja he ei ollenkaan nähneet meitä ja se oli sellainen tilanne, mikä kyllä pysäytti. Ja siinä tuli tämä kysymys myöskin mieleen, kun päästiin sitten jatkamaan matkaan. Aika liukkaasti poistettiin siitä paikalta ja ajettiin parikymmentä kilometriä varmaankin jonnekin joen rantaan puun alle varjon suojaan ja siellä huokastiin helpotuksesta. Ja kyllä silloin Parkinson iski minunkin käsiin ihan oikein kunnolla. Mutta tosiaan sinne alueelle kun päästiin ja aloin siellä lentämään ja ne olosuhteet oli siellä todella vaikeat. Mä kerrankin lensin, sieltä lähdin rannikolta nousemaan sinne kohti sitä vuoristoa ja kone oli täyteen lastattu rahtia ja matkustajien kyydissä ja nousin niiden vuorten välissä hyvin kapea semmoinen niin kuin kirveillä isketty se väli, missä piti lentää ja jossakin vaiheessa totean, että tänään tämä ei onnistunut tämä homma. Vaikka siitä olin monta kertaa lentänyt aikaisemminkin ja hyvin oli kaikki mennyt, mutta nyt ei vaan lentokoneessa voimat riitä. Jotakin laskevia virtauksia oli siinä tuulta ja kääntyjä ei takaisin voinut, se oli niin terävä se rotko siinä ja vuorten väliin. Ja edessä häämöttää vuori, minkä yli täytyisi päästä. Ja mulla on kaasu pohjassa ja vedän niin paljon sauvasta kuin uskallan ja sakka pilli huutaa, jos tiedätte lentokoneessa, kun nopeus lähestyy minimiä, milloin kone ei pysy enää ilmassa. Ja jossakin vaiheessa totean, että tässä tämä oli minun elämäni. Ja tulen hyvin lähelle sitä vuorta ja olen vielä reilusti se vuoren huipun alapuolella. Ja kuitenkin pidän saamasta kiinni ja lennän sitä konetta koko ajan. Ja yhtäkkiä huomaan olevan se vuoren toisella puolella. Ja kyllä siinäkin tuli, kun siitä selvisin ja jatkoin matkaani niin sitten, niin tuli se kysymys, miksi elää? Minun olisi kuulunut kuolla tuossa hetkessä ja inhimillisesti ajateltua. Siitäkin syystä, että minulla oli siihenkin mennessä jo lentäjäkollegoita useimpia menehtyneet siellä vaikeissa olosuhteissa. Yleensä se oli pilvi ja myrsky, mikä sitä aiheutti sitä vaikeutta siellä. Mutta tällä kertaa ne oli noin laskevat virtaukset ja lentokoneen teho ei riittänyt siihen operaatioon, mitä olen tekemässä. Ja se kysymys, että miksi juuri minä elän, kun moni minun kollegaanikin on kuollut. Yhdellä kerralla olin myöskin siellä sademetsien päällä lentämässä. Siellähän se puusto kasvoi ihan sinne jonnekin 3,5-4 kilometrin korkeuteen ihan reilusti, niin kuin sademetsänä oikeasti.
Suomessa, kun mennään Lappiin, niin muutaman sadan metrin päästä jo puut alkaa olla niin vaihassa, että niistä ei ole paljon haittaa, mutta siellä sademetsä kasvoi tosi ylös ja moottori sammui sitten siinä kesken lennon. Ja sen tiesi, että jos siihen vuorten rinteelle ja siihen sademetsään joutuu laskeutumaan, niin siinä ei hyvin välttämättä käy. Mutta sain koneetta käännettyä sen verran, että pääsin palaamaan sen takaisin sille kentälle, mistä olin lähtenytkin. Se matka ei ollut pitkä, koska siellä aina noustaan vähän niin kuin tällä tavalla vuoren toiselta puolelta toiselle. Ja olin aika lähellä sitä kenttää, mistä olin juuri lähtenyt lentoon muutamia minuuttia aikaisemmin. Ja pääsin liitelemään sinne takaisin ilman moottoria. Ja taas huomasin helpotuksesta, että miksi elän. Ja vastaus siihen minulla kyllä rupesi jo olemaan aika selväkin tuossa vaiheessa, että elän ainoastaan siksi, että Jumala haluaa vielä pitää mut täällä hengissä. Ja opin kyllä olemaan täysin riippuvainen Jumalasta muissa tilanteissa. Mulla ei itsellä mitään sellaista annettavaa siinä. Jumala piti minusta huolta ja varmastikin niin pitkään pitää, kun on tarkoitus täällä edellä. Mutta niissä olosuhteissa, missä siellä lensin ja touhusin, niin tuli kyllä hyvin niin selkeästi se ajatus siinä mieleen, että kyllä mun täytyy koko ajan olla valmis kohtaamaan Jumala. Ei koskaan ei tiennyt, milloin se on, onko ne rosvot, jotka monia mun kollegoitakin oli ammuttu siellä ryöstötilanteissa. Ja monia tosiaan oli kuollut siellä lennoilla. Niin halusin olla valmis kohtaamaan Jumala koko ajan. Ei ollut niin kuin semmoinen, että siirretään sitä hetkeä vähän tuonnemmaksi, että kyllähän tässä kerkee vielä nuori mies, kerkee vielä tehdä sen valinnan ja päättää sen asian myöhemminkin. Mä itse asiassa olen tullut 7-vuotiaana uskoon ja kyllä silloinkin, vaikka oli hyvin pieni poika siinä vaiheessa, niin Jumala pani sellaiselle paikalle, että uskon ratkaisu oli pakko tehdä. Ja itse asiassa Raamatussa lukeekin sellainen paikka, mikä voitaisiin katsoa tässä. Markuksen evankeliumi 10 ja 15. Minä sanon teille, joka ei ota vastaan Jumalan valtakuntaa niin kuin lapsi, se ei pääse sinne sisälle. Ja mä itsekin sain tosiaan lapsena antaa tehdä sen päätöksen, antaa elämäni Jeesukselle. Ja se oli varmaankin aika helppoakin siinä mielessä, koska Jeesuskin sanoi opetuslapsille, että lapsen kaltaiseksi täytyisi tulla. No minkälainen se lapsi on sitten, minkä kaltainen se on? No lapsihan ei ensinnäkään itse tee päätöksiä elämässä kauheasti, vaan hän seuraa siinä toisten päätöksiä. Ja kyllä se on uskovan elämässä myöskin sama asia, että sä annat sen päätösvallan omasta elämästäsi Jeesukselle. Ja hän alkaa viedä sua eteenpäin. Ja Jumalan johdatus, mikä tulee sun elämään, se on mikä vie sua eteenpäin. Ja sun omat askeleet kulkee niin kuin sitä latua, mikä on tarkoin mietitty ja suunniteltu ennalta. Ja toinen asia, se mistä alussa sanoinkin, että oli täysin riippuvainen Jumalasta, niin se oli se toinen puoli, mikä varmasti lapsella on. Lapsi on hyvin riippuvainen vanhemmistaan ja huoltajistaan, ja siinä tulee juuri se sama ajatus, mikä on Jumalan lapsella. Me olemme täysin riippuvaisia Jumalasta ja meillä ei ole mitään siinä omaa ansiota. Meillä kaikilla on, varmasti joskus tulee se kysymys, että mieleen, mikä Raamatussakin usein tuli vastaan, että miten minä voisin saada iankaikkisen elämän. Markuksen evankeliumissa 10. luku ja 17. jae. Siellä mies oikein tulee juoksujalkaan Jeesuksen luokse ja hän oli kyllä noudattanut Mooseksen lakia ja kaikkia käskyjä, mitä siihen liittyy. Onko niitä peräti 613 kappaletta sitten vielä Mooseksen lain alapuolella. Ja hän oli niin kuin hyvä mies, mutta hän tuli Jeesuksen luokse ja kysyi, että miten minä voisin saada perille iankaikkisen elämän. Ja Jeesus sanoo sitten opetuslapsille, kun tämä mies on lähtenyt murheellisena pois, että pojat, miten vaikea onkaan päästä Jumalan valtakuntaan. Helpompi on kameelin mennä neulan silmästä sisään kuin rikkaan päästä Jumalan valtakuntaan. Ja opetuslapset, vaikka olet monta vuotta olleet Jeesuksen seurassa, niin hämmästelivät, että miten, eihän tämä näin vaikea pitäisi olla. Että joko lakia noudattamalla tai sitten Jeesukseen uskomalla, siinä on ne kaksi vaihtoehtoa. Mutta Jeesus opetti sitten opetuslapsia siinä
että ihmiselle se on mahdotonta, se pelastuksen saaminen, mutta ei Jumalalle. Jumalalle on kaikki mahdollista. Se ei ollutkaan tämän miehen omista ansioista kiinni, vaikka hän oli kuinka noudattanut lakia ja ollut esimerkillinen, niin se ei auttanutkaan, vaan siinä olikin paljon tärkeämpää se, että etsitään sitä Jumalan kohtaamista. Raamatussa on paljon henkilöä, jotka olisi pitänyt periaatteessa uskoa Jeesukseen ihan jo luonnostaan, oli nimittäin Jeesuksen omat veljet ja sisaret. Mutta Raamatussa lukeekin näin, Markus 3. luku ja 21. Kansaa kokoontui niin paljon, etteivät Jeesus ja opetuslapset ehtineet edes syödä. Kun hänen omaisensa sen kuulivat, he lähtivät ottamaan häntä huostaansa, sillä he sanoivat, että hän oli järjiltään. Eli sen verran hänen omaiset, siskot, veljet, serkut ja muut sukulaiset siinä usko Jeesukseen, pitivät Jeesusta aivan järjettömänä. Mutta eipä mennyt pitkään Jeesuksen kuolemasta ja ylösnousemuksesta, kun Jaakob kirjoittaa Jeesuksen veli Jaakobin kirjeessä. Jaakob, Jumalan ja Herran Jeesuksen Kristuksen palvelija. Oli pikkasen muuttunut äänikellossa. Ei enää ollutkaan, että tuohan oli ihan järjetön kaveri tuo veli. Vaan olikin muuttunut, että mä oon ihan Jeesuksen Kristuksen palvelija. Ja seuraavassa luvussa, toisessa luvussa hän sanoi, että te, jotka uskotte meidän kirkastettuun Herramme Jeesuksen Kristukseen. Oli miehille selvinnyt, mistä on kysymys. Jeesuksen toinen veli, ihan sama tilanne. Hän kirjoittaa Juudaksen kirjeessä, minä Juudas olen Jeesuksen Kristuksen palvelija ja Jaakobin veli. Hän oli jo palvelija Jeesukselle, vaikka silloin aikaisemmin oli lähtenyt Jeesusta hakemaan sieltä pois, kun oli todennut, että hulluksi on kaveri tullut. Ja kolmantena esimerkkinä Raamatusta nousi hyvin selkeästi tämmöinen kuin Saulus Tarsolainen. Voisi ihan hyvin olla joku vaikka Sauli Savolainenkin, mutta Saulus Tarsolainen mitä kaveria. Hän oli siellä oikein kunnolla vainonut seurakuntaa apostolien teossa. Saulus sen sijaan tuhosi seurakuntaa. Hän kulki talosta talouden raahasi miehiä ja naisia vankilaan heitettäväksi. Ja mitenkä hän kääntyi? Apostolien teko 9 ja 3 jae. Kun Saulus oli matkalla ja lähestyi Damaskosta, taivaasta välähti valo hänen ympärilleen. Mulla muuten kävi sama tuossa pari viikkoa, se oli Jyväskylän ajamassa ja välähti valo, mutta se oli... Se taisi olla joku muu. Saul kaatui maahan ja kuuli ääni, joka sanoi, Saul, miksi vainoat minua? Herra, kuka sinä olet? Saulus kysyi ja ääni vastasi, minä olen Jeesus, jota sinä vainoat. Kaveri oli oikein pistänyt parastaan, että vainoa uskovia, Jeesukseen uskovia. Ja sai sellaisen valonvälähdyksen siellä Damaskuksen lähellä, että oikein sokeutui siinä. Mutta kun hän oli sokeudestaan selvinnyt ja Ananias oli hänen puolestaan rukoillut ja siunannut häntä tämmöiseen niin kuin evankeliumin työhön, niin apostolien tekojen 9. luvussa hän alkoi heti julistaa synagogissa, että Jeesus on Jumalan poika. Kuulijat olivat ihmeissä ja sanoivat, eikö tämä sama mies hävittänyt Jerusalemista niitä, jotka huusivat Jeesusta avuksi. Mikä valtava muutos tapahtui siinä miehessä. Muutamassa hetkessä vainoasta tuli Jeesuksen seuraaja. Mutta tästä on tullut minunkin elämän tarkoitus, vaikka mä olin pieni poika silloin, kun otin Jeesuksen vastaelämään, niin mulla ei ollut tuommoista suurta muutosta niin ulkoisessa elämässä, mutta mikä valtava muutos on ollutkaan nämä seuraavat 44 vuotta sen jälkeen. Olen saanut seurata Jeesusta jokaisena päivänä ja voinut todeta sen, että elän ainoastaan siksi, koska Jumala on pitänyt minusta huolta. Ja haluan siitä olla tänäänkin kertomassa teille, että Jeesuksesta kannattaa pitää kiinni, häntä kannattaa seurata, antaa oikein niin kuin lapsen mielisesti elämänsä Jeesukselle ja antaa oikeastaan vaikka sen päätösvaltakin kokonaan Jumalalle, että Jumala ohjaa sitä minun elämässä. Tulee paljon mielenkiintoisempi elämä lopulta kuin mitä jos itse miettii ja suunnittelee sitä. Tulkaa mukaan tähän samaan joukkoon ja seurataan Jeesusta elämässä. Thank you.
Vain yksin Jeesus, hän mulle riittävi. Vain hänen luonaan tyytystyvän. Vain luona risteen hiljaa vartoen. Saan kaiken hätä, mitä tarvitsen. Kuin virva tulten tuli ehkki häilyvä, on täällä onne kaikin elämä. Pois rientää hetket onnen päivien, vain Jeesus antaa voi onnen ainaisen. Pois rientää Jeesus antaa voi onnen ainaisen. Vain Jeesus riittää, kun kaiken peittää yö. Sydän tuskan täyttämänä lyö, kun kuljen kautta korven pimennon. Vain Jeesus riittää. Jeesus riittää, kun myrskyt raivoaa ja aallot uhkaa purren pupottaa. Voi auta Herra, huudan tuskassain. Hän tyytää myrskyn, on mun purissaan. Voi auta Herra. Silmäin sulkeutuu. Päädyt portit mulle avautuu. On luonain hän, kun jätän tämän maan. Ja isän kotiin muutan ihanaa. On luonain hän, kun jätän tämän. Isän kotiin muutan ihanaa. Mua muuttelee tuossa paljon tuossa, mitä sä sanoit, mutta se yksi asia mulle jäi mieleen siitä, siitä miehestä, joka tuli tuota Jeesuksen luo, oli niin hyvä ihminen. Ja, ja hän ajatteli varmaan, niin kuin, voi kuvitella, että hän tuli niin Jeesuksen luo, niin että tuunpas vähän niin nostamaan vielä salvoa tässä näitä, että kaikki huomaa, että minä todellakin olen hyvä ihminen, ettei Jeesus voi mitään muuta sanoa, että jee,
siitä vaan palaa just niin tuolla linjalla, mitä sä oot valinnutkin. Mut sitten niin se ei ollut, se hän todellakin sai hämmästyä. Eikä se ollut silleen, niin kuin Jeesus sanoi, niin kuin, että sä et juu mistään mitään. Siinä lukee niin, että sanottiin, että Jeesus katsoi häntä ja rakasti häntä. Se oikein niin kuin, se katsoi häntä ja niin kuin näki hänet ja rakasti häntä. Ja halusi sanoa hänelle, että näin se on. Että niin kuin, vaan minun kautta, niin kuin ihmiselle se on mahdotonta, mutta vaan minun kautta. Niin tämä puhutteli mua tosi paljon. Koska meillä on, niin kuin, vaikka me niin kuin, kristittynä jotenkin niin tiedän, että joo, tämä kristinusko on niin tätä Jeesus-hommaa, että hän on kristillä kärsinyt meidän puolesta, niin silti me jotenkin niin kuin, sille vaistumasti ajatellaan, että se on niin kuin sitä, että ollaan niin kuin hyviä ja ollaan kilttejä tyttöjä poikia. Se on sitä. Ja sitten on niin parempia kristittyjä ja huonompia kristittyjä jotenkin. Ja kaikki parhaamme tässä kaikki yritetään. Ja sitten on sellainen tietty sellainen niin kuin asteikko tavallaan, että ihmisiä laitetaan sitten, että toi on hyvä, toi on huono. Totta kai onhan se nyt eroa, että onko sä Hitler vai äiti Teresa. Vissi ero siinä on. Mutta sitten kuitenkin Jumalan edessä, niin Raamattu sanoi, että me ollaan kaikki tehty syntiä olla Jumalan kirkkautta vaille, niin niin korkealle ei kukaan pääse kiipeämään, että se Jumalan edessä niin kuin, silleen kelpaistaan sanoi, että joo, tänne vaan, sä oot tullut mun luokse, sä oot tullut mun omani, koska hänen luokse ei mikään synti pääse. Teekö se jo se, niin kuin, että sä oot ajatellut, että voi tota typerää, vitsi tota tyyppiä, tai mitä vaan. Tai se, että se mitä on lähtenyt tekemään, että se on lukemattomia asioita, niin se ei ole vain sitä, että ollaanko tässä murhaajia vai ei. Mäkin olen tavannut elämäni aikana todella, todella paljon murhaajia. Mä oon nähnyt paljon sitä, mikä on pahaa. Mä teen paljon vankilustöitä. Mä oon nähnyt sitä asteikkoa tosi tosi paljon. Mutta silti mä tiedän, että olisi se murhaaja siinä tai minä, joka on siinä, näytän sitä sisäsiistiltä ja siivolta. Niin se on vain Jeesus, joka on meidän kummankin toivo. Uskollisesti.
tee kotitöitä. On suu. Toivon.
maantieteellisesti tämä seuraavakin kappale, että me liikutaan hyvin samoissa paikoissa kuin tässä äskeisessä, hyvin samoissa itse asiassa Jerusalemissa. Mutta vaikutukset on globaalit ja voisi sanoa, että universaalit tässä tämän seuraavan kappaleen varsinkin asioissa. Kun mietitään tuota hyvyyttä ja sitä tiedäks, sitä, niin kuin, sitä semmoista järjestystä, mitä meitäkin laitetaan ihmisille, että toi on vähän parempi toi, niin mehän niin tehdään se heti, kun me nähdään joku ihminen, mehän laitetaan se aika äkkiä, että mä en sitten tiedä, miten kaikkea niin kuin muuttuu ja me käytetään, kun mä näen, niin sitten mä laitan, niin okei, toi on tollanen. Me laitetaan koppaa johonkin tiettyyn koppaan heti ihmiset. Eiks niin? Vaikka me yritetään olla tekemättä sen heti, niin kun arvostellaan, laitetaan se siihen asioihin, se verrattuna meihin itseemme. Miten se on sitä ja sitä, ja onko se samanlainen kuin minä, parempi kuin minä, vaan huonompi kuin minä, vähän tälleen näin. Ja se on törkeetä, mutta semmoisia me ollaan. Meillä on mitään varaa tehdä sillä tavalla, mutta kyllä se on ilmoittanut. Tällainen, ihan siinä jossain, olisiko ollut 400 vuotta sen jälkeen sitten, kun kristinusko, tai siis kun kirkko syntyi, niin tällainen ajatus siitä, mitä synti on, niin se esitettiin, oli Augustinus semmoinen, joka esitti tällaisen, että mehän mietitään varmaan paljon, mitä se synti on. Ja nytkin kun mä tuossa ajoin, niin näkin, että oli synti. Mikä se oli? Sinful.fi. Joo, mä näin siinä oli. Niin me mietitään, mikä se synti on ja mikä on synnillisen hyvää. Ja se on niin hyvä, että se täytyy olla syntiä. Ja kaikkea tällaista, mikä on syntiä. Okei, murhaaminen, mitä sitten muuta. Joku tällaista näin. Augustinus sanoi tällaisia juttuja. Se on mua ainakin mulle selventänyt tosi paljon näitä juttuja. Mä uskon, että se selventää monille meistä täällä, jos et sitä ennen jo tiedä. Hän puhui niin synnistä tavallaan sillä tavalla, että joo, tietenkin voi sanoa näin, että joo, rikotaan Jumalaa vastaan, se on näin, se on sitä syntiä. Mutta heti kun meidän prioriteettijärjestykset tässä elämässä on väärin, niin silloin me ollaan niin synnin puolella. Ja varsinkin kun se ensimmäinen prioriteetti, joka niin kuin määritelmän mukaan, se tarvitsee olla se, että Jumala on meille eikä paikallaan. Koska että hän on meidät luonut, hän on antanut meille jokaisen hengityksen. Hänkin pitää tällä hetkellä mun jokaista solua. Mä en pysty tekemään edes näin, ilman että hän tekee sen niin kuin mahdolliseksi. Puhumattakaan sit siitä, että kun mä oon vielä kapinoinut häntä vastaan, niin hän menee itse ja maksaa sen velan, menee ristille. Niin kaikki tämä tekee sen, että hänen kuuluu olla meidän elämässä, niin kuin korkeimmalla tai napana tai core tai mitä tahansa, niin keskiössä paras, ihanin, kaunein, päättäviin, kaikkea. Mutta jos eihän sitä ole, niin silloin mä olen heti syynyt, niin se menee heti syynyn puolelle. Ja mä tiedän, kukaan tässä maailmassa ei ole sille täydellisesti, että Herra on kaikki kaikessa parhain koko ajan, meidän ajatuksissa kaikessa. Sitten kun siitä, tiedätkö, se menee se järjestys silleen, että sitten tulee tyyli vaikka perhe ja sitten tulee työ ja sitten tulee jotain muuta asioita. Mutta heti esimerkiksi, jos työkin menee niin perheen edelle, tiedäksä, niin sinänsä työhän on hirveän hyvä juttu. Tai perhe on hirveän hyvä juttu. Jos perhe menee Jumala edelle, sitten on heti niin syntissä. Eli se järjestys pitää olla aina se, että Jumala on ensimmäisenä. Aina kaikessa. Sitten tulee ne muut asiat, jotka on kaikki hyviä juttuja. Ne on hyviä juttuja, työ ja perhe ja vapaa-aika ja harrastukset ja rahaa ja kaikkea tällaista näin. Ja raska, mitä pikaista käyttää oikein hyvän aikaa. Mutta se, että Jumala on aina ensimmäisenä. Jos ei ole, niin silloin tehdään syntiä. Mutta kuulostaa niin kuin, hei Niina, nyt sä olet aika kova. Mä oon ihan yhtä kova itseäni kohtaan. Näin se on. Sen takia se on niin, että Jumala sanoo, että sanassa, että ei ole yhtäkään, joka ei olisi tehnyt syntiä. Vaan sillä tavalla kaikki samalla viivalla. Nyt kaikki me tarvitaan Jeesusta. Mutta se hyvä uutinen on se evankeliumi, se on hyvä uutinen, on se, että Jeesus on maksanut se hinnan, joka me ei olisi pitänyt maksaa, mutta kun meillä ei ole niitä miljardeja, biljardeja, jos se voi niin sanoa, millä me oltaisiin voitu maksaa se meidän velkamme, joka meillä on häntä kohtaan. Ja hän on sinun maksanut. Ja nyt se ovi on auki. Jokaiselle, joka haluaa tulla. Ovi on auki isän luo. Kotiin. Nyt ei tarvitse enää sille harhaalle haahulla pimeessä. Isän luokse on nyt ovi auki ja pöytä on katettu. Saa tulla, kun vaan tulee. Oli kevät aamu perjantai.
kaunissa oli kuulustelun meneillään. Häntä syytettiin ja hedettiin, ja sen jälkeen vielä runneltiin. Silti suostui hän suunnitelman suureen, jota ymmärretty silloin ei. Yksi, mikä minua sellainen ajatus jo kotona nousi mieleen, nousi Aleksi Kiven veljen tyttärestä Anne Stenvallista, joka hoitaa kuolemansairasta setänsä. Ja vuoden 1872 vuoden viimeisenä päivänä kerrotaan, väitetään, että Suomen tuleva kansalliskirjailija lausuu sanat, minä elän. Ja kerrotaan vielä, että samalla kun kynttilä liekki, oli siinä Aleksis Kivi sanoi nämä sanat, se kynttilä liekki sanoi. Tänään me ollaan oltu aiheen äärellä, miksi elän? Että miksi minä elän? Me ollaan saatu hyviä vastauksia. Se, miksi minä elän tänään, on se, että mä uskon, että Jumalalla on minulle tehtävä. Toinen syy, minkä tähden minä voisin elää, on se, että Jumala kaipaa minua hänen yhteyteensä. Raamattu sanoo niin, että Jumala halaajaa mustasukkaisuuteen asti sitä henkeä, jonka hän on meihin ihmisiin antanut.
mietin pastorin näkökulmasta ja ajattelin yrittäjän ja yrittäjien elämää. Meillä on varmaan paljon samaa yhteistä. Työajat on epäsäännölliset, työtä tehdään silloin aina kun sitä on, sitä on pakko tehdä. Ei voi sanoa, että nyt on työaika loppunut, nyt oli 7-16 tai 12-17, vaan aina tehdään. Mutta yksi asia, mikä ehkä, mihin Jeesus auttaa, on se, että hän pyytää meitä läheisyyteensä. Jeesus sanoi, Jeesusta sanotaan, että me saadaan heittää kaikki murheemme hänen päällensä. Ja hän antaa meille leuvon. Oli tilanne, kun Jeesus oli järvellä opetuslapsien kanssa. Jeesus sanoi, että opetuslapsia, että tulkaa, menkäämme aution paikkaan ja levähtäkää vähän. Ja tiedätkö, mitä se lepo oli? Se oli sitä, että kun oli siellä järvellä, he menivät sinne vastarannalle. Se oli hirveän määrä työtä edessä. Oli taas yritettävää. Piti yrittää. Mutta silloin kun Jumala on meidän kanssa, silloin meillä on helpompi ja kevempi tehdä tätä työtä. Elää tätä elämää. Ja ymmärtää, miksi minä elän. Meillä on täällä tämän tilaisuuden päätteeksi, jos haluat keskustella näistä asioista, meillä on Korsan helluntaiseurakunnasta 4 kappaletta rukousavustajia. Siellä on Anne ja Lea ja Pekka ja Jukka. Ja minä voin palvella myöskin sinua, jos haluat keskustella näistä hengellisistä asioista. Korsan helluntaiseurakunta on tuossa radan toisella puolella, Linnuntieltä muutaman 100 metriä. Tuolla pöydällä on myöskin ohjelma, meidän kuukausiohjelma, josta löydät työntekijöiden yhteystiedot, tehdä meidän tulevat tilaisuudet. Olemme sinun käytettävissäsi. Mutta sopiiko vielä, että rukoiltaisiin tähän loppuun? Sitten vielä tulee kyllä myös juttuja. Ei ihan tällainen loppu vielä. Ei ihan viimeinen malli. Ja laitetaan päät alas sinne. Jumala tietää sun rukouksesi. Hän tietää sen, mitä sinä tarvitset. Ennen kaikkea hän haluaa antaa meille iankaikkisen elämän. Jokainen meistä elää iankaikkisesti, mutta tässä ajassa me valitsemme sen, missä me elämme. Kiitos, rakas taivaallinen Isä. Kiitän Herra tästä illasta. Kiitän Herra jokaisesta täällä läsnä olevasta. Haluan pyytää Herra sinun siunaustasi. Herra, niin yrittäjille, Herra, niin työläisille, työtä tekeville, opiskelijoille, Herra, Vantaan kaupungin jokaiselle asukkaalle. Mutta Herra, suurin rukoukseni tänään on, että Herra, me saisimme tulla sinun yhteyteesi, että Jeesus, sinä voisit olla meidän taivaallinen Isämme. Jeesus, jää siunaamaan meitä. Ja kiitos Herra, että sä puhut. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos minunkin puolestani. Aloitamme yhdessä tämän Oi Herran luokse ja taas olemme. Minulla on niin paljon lempää, että minä todellakin olen luonut priisi. Minä sanon tosi paljon. Kiitos teille. Kiitos, että olit siinä. Olit ja olet siinä.